Manchesterin pojat. Jesse Vainis. DJ Kalle. MC Mare. No, mikä teet on sit tuonut niinku, kun te olette nyt tässä bändinä ja mikä teet on saanut tähän ja sä taisit ennen tehdä solo-artistina uraa, et miten te olette ajautunut tähän? Nyt siis 2003 vuodesta ollaan niinku, jos ei ole molemmat tehty solona musaa ja 2009 vuonna sitten löydettiin toisemme ja vahingossa ja ajateltiin pistää sitten tyhmät päät yhteen, että koitetaan saada visioida jotain siistiä ja erilaista. Ja kyllä se ilmeisesti kannatti sitten. No sitten vikana kysymyksenä vielä tää, että mitä mieltä te olette tästä, kun nyt tää teidän kappale, tää Sarvan Pekka on herättänyt paljon huomiota, niin onko hyvät fiilikset? Siis on totta kai hyvät fiilikset. Ei me niinku ajateltu sitä sillä tavalla, että se on niinku Tappara ja Tamperelaista niinku oman pienen porukan juttu, mutta ei se sitten ihan jäänyt siihen, että kyllä se vähän taas levitään enemmänkin. Mutta ei se mitään, se on tosi siistiä ja tosi paljon on tullut niinku keikkaa ja muutenkin näkyvyyttä sen ansiosta ja se on aina vahva. Hieno nähdä, että jengi on ottanut tolleen. Sitten ei ollut pitänyt tulla mitään noin isoa juttua, mutta nyt sitten tuli sitten ja ihan aina siisti. Niin. Joo, kiitos. Hei. Kiitoksia. Okei, eli meillä on tässä nyt Rofkus. No, millainen meno teillä on tiedossa kesäksi? No keikkojen kannalta näillä näkymin aika hiljainen, että ei ole ihan kauheasti, mutta sitten ne on aika sellainen laajoja keikkoja. Nyt tästä Orimattilan jälkeen suuntana Hämeenlinna ja siellä sitten toinen vastaava. Okei, no sit vielä tästä sun urasta, että miten sä oot päätynyt tähän pisteeseen? No ehkä niin jos miettii, että mitä mä päädyin tälle keikalle ja Hämeenlinnan keikalle, niin aika yksinkertainen vastaus, että ei se auta kun vaan pistää itsensä likoon ja antaa kaikki itsestä sille mitä haluaa tehdä. Ja tää on ollut unelma, niin pakko siihen panostaa. Kiitos. Joni hei tosiaan nytten ja onko sul mitkä fiilikset olla nyt täällä tänään? Hyvät fiilikset totta kai, oltiin viime vuonna täällä kanssa. Jäi tosi hyvä maku. Mitä sä haluat viestittää nuorille sun musiikilla eniten? Ehkä, no siihen mä oon pyrkinyt, että koulukiusaamista vastaan. Olen esimerkiksi tehnyt yhden biisin ja video. Ja sitten, en mä tiedä, mun biisit yleensä kertoo vaan mun elämästä. Joo. Niin, joko samaistuu tai sitten... Haluatko kertoa jotain terveisiä orimattilalaisille nuorille? Pitäkää hauskaa, mutta älkää käyttäkää päihteet ja ei saa kiusaa. Okei, eli meillä on nyt Kasmir tässä. Ja tosiaan, mitä mieltä sä oot siitä, että meillä on nyt tällaisen päättäripäivän järjestetty tää festari? No ihan mahtavaa. Hyvä kaikkea ohjelmaa, mitä tuossa pikaisesti katsoin. Ja varmaan aika hyvin porukka ollut liikenteessä tänään. Joo. Hyvän päivän olette valmiita. Mulla on kesäsuunnitelmia olla mun hyvien ystävien kanssa, matkustella bussissa ympäri Suomea ja soittaa keikkoja. Joo. Aika lailla niinku musan paris menee tää No, mitäs tää sun, et miten sä oot päätynyt tähän pisteeseen, kun susta ainakin tuntuu, että sä vaan yhtäkkiä pomppasit pinnalle sen vadelmaveneen kanssa. Niin. Ei kukaan ollut kuullut, että miten se niinku, mistä se lähti? Mistä se lähti? No, mä oon aina tehnyt musaa. Mä oon tehnyt musaa jostain niinku yläasteelta asti. Ehkä niinku ysiltä tai jotain. Mä oon niinku kirjoittaa biisejä sitä ennen niinku motisoitu mun bändin kanssa niinku cover-biisejä muiden biisejä.
Ja mä soitin rumpuja, mä oon soittanut jostain tyyliin tokasta tai 3. luokasta asti ihan ala-asteelta. Ja sit yläasteella mä olin laulaa ja aina ollut tosi kiinnostunut musasta ja tehnyt musaa ja kuluttanut musaa ja näin. Ja sitten sit mä aloin tekee, no se on vähän pitkä story, mutta siis niinku yksi kaunis päivä aloin tekee konemusaa muutaman friendin kanssa ja sit siitä oikeastaan se lähti käyntiin sitten, sit tuli semmonen fiilis, että vois olla vielä artisti joku päivä ja sit aloin tekee suomeksi itselleni biisejä ja sit jengi tuntui tykkäävän niistä aika paljon ja tästä nyt sit ollaan. Okei, no onko sulla mitään, mitä sä haluaisit sanoa Orimattilan nuorille nyt? Onko sulla mitään viestiä? Tällä No ottakaa easysti kesällä ja tulkaa tänne viettämään päihteetöntä koulujen loppua mieluummin kuin päihteiden kanssa. Kiitos. Joo.